No niin, sitä ollaan tostella ulkona. Päivä että pätkät. Ja lunta sattaa. Ja kelikin on taittunut nyt vähän plussan puolella. Kokeilepas nyt vetästä tuo tie uudemman kerran, kun on. Toivottavasti olisi nyt jäänyt vähän paremmin ja valossa takki. Viimeksi kun oli pimmeintä kuin mörö. Mörön pöllyssä joulu. Kokeillaanpas nyt. Siitäpä se tuossa nähdään. No siinä mielessä hyvä tämä nuoskalumi, että tämä ei samalla tavalla yhtä helposti pyöri tuolle levyn sivuille, että tämä pysyy aika hyvin tämmöisenä pakettina. Innevuu. Tämmöistä kun nää. Aikamoista vahvua se tekee. Mun pitää riittää, niin mä nähdään se. Ola! Viimeinen. Tässähän me voi jo vähän laittaa tätä levyä jo kallista, että valuusko se pikkusen niinku tuonne. Sinnepä ne mennä. Hyvä. Tosta harmi kun ikkunat vamahti niin huuruun, että ääntelän ja vitsi. Yhden postilaatikon on vasta onnistunut. Olikohan se lingolla vai etukuormuujalla kun minä sen särinsin. Tsekki nippu sitten kun parsi kassan. Se vielä asiansa ajoi. Käyn tuolta nykyään kun tulee posti, jotka kaikki laskut tullut sähköisesti ja ei tulla lehtiä kyllä tilaa. Lähinnä mainokset. Topmanin mainokset maanantaina. Siinä taitaa olla postipäivien KHK. Ja siinä on kohta semmonen vuori tuota lunta. Kestääkö mä ne ylös? No kyllähän se taavetti vielä noin. Ja siitä. Paljon liikennettä niin. Otetaan vähän tuota penkkoa matalemmaksi. Päästään vielä yli sitten. Kiitä vielä ja sitten käännettä yli.
ettei muuttanut osoitettu loppa toiseen hiippakuntaan, niin nimittäin melko lailla läheltä tuo levy metallitoloppo, mutta nää kuuluu näihin konehommiin tämmöset vuorolliset tai tämmöset mitkä nämä tilanteet sanotaan nää. Vuorolliset tilanteet, mutta välillä suottaa olla vaikka minkälaista tilannetta. Joskus selvittää säkähykselle ja joskus sitten tulloo. No, eipähän siinä. Jatketaan. On tullut 15 metriä tuolla levy eessä. Nouskaan lumi. Eihän nyt ruppee pitoo loppuun. Pikkusen kevennettä tuosta niin viimein. Sinne puhuun. Helekkarin pohjaan pitää oikeesti painasta tuo kytki, että se ei kurahtele niin pahasti. Vaihteeksi sitten kun laittaa niitä silmällä. On vielä hyvä, että mä mäkiin mennä näin alaspäin, kun se mua vetovoima vähän auttaa traktorin massalla pikkusen työnnettä, ei tarvii pitoja niin paljon. Eri asia on tietysti ylämäkkiä, jos koskella näin, niin ei se ottais näin. Yritätäänpäs näitä tuonne pois. Vaan panostaa tuohon levyn korjaukseen, niin se kyllä aika paljon parallista. Mä taas nuo välitykset tästä poikki. Toimii vähän liian hyvin näinkin, niin sitä ei tule laitettu. Vasta sitten kun se menee totaalisesti riittää. Sanotaan, että se on niin sanotusti nyt väliaikainen ratkaisu vuosi. Se on ollut siinä nyt vähän toista vuotta jo väliaikainen ratkaisu. Nyt rupeaa olemaan monta lunta niin paljon. Tyrkättäänpäs tuolla. Koittakehan viihtyä siinä tämä talo. Jännä nähdä nyt, että onko nämä äänet yhtä paremmat. Aika monen aalto ja kolina lähtee tuosta levystä, niin aimentaako se YouTubeen jotenkin ne äänet sen takia. Sitten nyt se puhe niin häviää koko. Ja kun aavistuksen keventän se vähän vauhtia ja sitten tuossa menneen asupohja. Pikkupakkanen on sopiva, ei oo oikein mukava tämmönen
monta märkeä on, niin raskasta lunta. Yrittää vähän noita voimasanoja hillitä, kun kovin fanita, että asuvat tuossa aika lähellä nuopurissa. Kummityttö, niin Hilla nimeltä. Hillalle terveisiä, jos kahtella, että siellä sitä lumitöitä kummi tekee. Kiva kun seurailet videot. Perkele, katoppas. Ja oli näitä samoja kohtia silloin viime videolla, kun sanoi, että sitä sopii olla varovainen, kun ei aina muista miten siellä on sillä lumea. No, nytpä se on tämmönen. Jääntyköhän vielä ruoja, vai kattosko se vaan tuon tapin tuosta. Viimeksi se katkesi tuolta toisesta päästä tuo yksi tappi. Tuosta ei oo vieläkään. Nyt niitä voimasanoja vois luetella jonkun toistakymmentä tässä äkkinäisiltä, mutta ajan jätteen vielä ne luettelen. Mutta nyt loppu kyllä lumien työntelyttä. Suosia saisin minä sen tietysti joo. Kiinteeksi laitettua. Ja voihan minä täällä sitten vähän sitä kierrää. Tehtäpäs sille. Käydäpäs siihen semmonen paksu tappi ton. Ja lyydään tuo kiinteeksi tuo levy. Aika normal katastrofi. Paljon kun tekkeli sattuu ja paljon kun sattuu, niin tottuu. Niinhän se meni. Tuosta se katon napsahti poikki. No ei tämä kyllä häävisti oo sinä kiinni. Mitenkä tämä? Minkälainen tappi tässä on? Leppas nyt sit. Joo. Ja se on vähän vientynyt. Eihän se kun tuohon vaan kuule lekalla paikuttaa ja vähän näyttää sille puikkokoneetta, niin se on kuin uusi. Onneksi siinä on tämmönen. Joo, tämähän sopii hyvin tukevasti tuohon hitsattu. Puttokohan se tuosta, jos minä pistän sen tuohon nyt talteen. Se siitä piäse minnekään potto. Liitäpäs siihen nyt tuohon reikkään tappi, niin kyllä se siitä sitten. Jos päivä paistaa sen jälkeen rukas. Voinpas ehtimässä tiedä. Tiellähän tämä on tämä hiivattivan leppäilleet. Tässähän tämä on. Tämä kun löydän, niin kyllä ei pitäisi ennen tappien katkella. Et sitten kyllä pettää joku muu. Oi. Joko mulla kamera kääntyy. No ne. Nyt se pitää vaan tällä varrella ohjalla, kun se on nyt jääkkä tuolla. No, mitenkä se nyt? Kyllähän se aika paljon kömpelöä
kömpelömpi on näin, mutta kyllä tämä vielä kolaa voi. Hyvin. Pitäis olla vähän varovaisempi. Kokeillahan uudestaan mitkä se nyt saa. Vähän se hirvittää tänne pihan laatimalle. Aina mä kun sitä ei muista mitään sitä on tänne työntä. Kokeillaanpa ottaa tuosta rappusten kuppesta ja auton kuppesta vähän tuota lumia. Suohanko uutta katastrofia nyt aikaa, kun mennään tähän Volvon lähelle tämän levyn tuossa pyörin. Ai. En tiedä korvaako se mikä. Ui, vaikka vakuutus, jos se paukahtaa tuon ovi tosta sisään. Tuomainen läheltä. Pikkusen otettu. Ruukun pusketetaan tuonne. Tuohan tullut hyvä. Meillä on. Missäs meidän pakki tuossa? Sinne vuo. Levyä itsestään nostamassa. Joskus teki sitä samaa. Vilikku tuossa pian. Näinpä se on kyllä mukava heillä tuo verkkoteräkin. Ei on normikoppa hirupahat itseensä ota ja nätin jälleen jättää tuommoinen. Oikein hyvä. Ettähän traktori pilttuu se ennen kuin sattuu enempää vahinkoa. Mitenköhän mulla on joskus se Fiatikkin mahtunut tähän etukauhon kanssa vielä tähän katokseen. Kyllä sen saisi aika hyvin senkin tähän suojaan, kun pressun vetäisi tuon tuosta takkoon. Mutta nyt tuntuu, että kun no onhan se tuon murskaan tietysti, mutta kyllähän tämä vähän pie on tähän. Alun perin rakensin tämän, mulla oli semmonen. Sammutettahan nämä nyt edes huutamassa. Majori 59 vuosimalli. Se oli Power Majori ja Super Majorin semmonen
sekoitus. Se oli joku pellepeloton rakentanut sinne. Peräpiä oli Superista, kun ne oli lukko. Ja sitten etupia oli tuosta Powerista. Se oli kyllä ihan hyvä peli. No tuli sen kanssa kyllä niitä voimasanojakin laottua kyllä aika paljon, mutta kyllä se silloin kun kaikki pelasi, niin kyllähän se meni. Siinä oli etukuormo ja yksi toiminut kauhan. Kyllä sillä lumia työnteli karvahattu piässä. Tähän viitin sitten poikki, kun piti semmoinen kopillinen traktorihomma. Tässä on kyllä hyvä tämä koppi, tilava koppi verrattuna tuohon Fiattiin. Kun siihen jos lähdet meistä hommiin, niin ei vetäkään mahu sinne koppiin mukaan. Joo. Noniin, minäpä lähden kahtelemaan ruoanlaittoja. Tai en lähde kahtelemaan ruoanlaittoja, kun lähden tekemään sitä ruokkaa. Näitä kun sattuu aina kun itse tekee. Kyllä sitä oli joskus hölmö kun mietti, että sitä säästää satasia tuhansia euroja kun ostaa oman traktorin ja rupeaa itse lumihommat tekemään. Mutta ei ole ehkä vielä ihan maksanut itsensä takas tämä. Jospa se tästä pikkuhiljaa. Anna sitä näitä muuttujia kun tullut. Anna vähän takapakkia ottaa sitten. Eipä siinä. Palaa